What is up, guys? Welcome back to the channel. Guys, we back with the Finnish Police. This time we checking out their show, their cops show. I know we have a show called Cops. Sometimes I don't think it's real. I don't. But we finna check this one out, Finnish Cops. I don't know. I have no idea how to pronounce this word. So y'all gonna have to help me out. Lenvojot. Something like that. I don't know. But we checking out this episode. So y'all hit that subscribe button. Send down a recommendation. I forgot who sent me this. They sent me this probably like last week, maybe. So, but y'all know I gotta give I like to give my shout outs. This was from Lida. I believe they sent me this on this channel. I think this video like 8 years old, so but if y'all, they might have more videos, so I'll put the link in the description. But let's check this out. And this is like the actual show, so. Okay, they got subtitles, perfect. Somebody got two knives. Tehtävä tuonne rautatieasemalle. Sieltä oli ohikulkijat soittanut hätäkeskukseen ja olivat nähneet siellä tämmöisen miehen, jolla oli nähty puukko tai puukkoja mukana. Ja näin. Tästä aiheutui meille sitten tehtävä sinne. Snowy day, cold day out there too. Joo, näit sä hänestä. Oot sä ilmoittaja? En oo ilmoittaja, mä just etiin. Joo, mitä tuntomerkkejä? Partiokaverille tuli siinä, kun oltiin kohteessa, niin tuli kansalainen ilmoittamaan, että hän oli nähnyt tuntomerkkeihin sopivan näköisen miehen juoksevaa. I ain't gonna lie, the tram station be those places where you do get a, you get a watch, you just never know who's around there, cause I remember going to New York and tram stations are very big and yeah, you just, yeah, you just, juuri, you know that you gotta be careful anywhere, I think. Osasimme hieman suunnata tätä etsintää määrättylle alueelle rautatieasemaa. Eli tuntomerkkejä hieman, eli jonkinnäköiset punaiset kengät. Tämähän on prioriteetissa hyvin kiireellinen tehtävä tämmöinen, kun tiedetään, että siihen aikaan illasta rautatieasemalla liikkuu tuhansia ihmisiä ja he eivät osaa tietenkään varautua, että siellä joku riehuu puukon kanssa. Niin tämä on semmoinen tehtävä, joka menee tärkeysjärjestyksessä niin sinne A-kiireellisyysluokkaan ja panostetaan kaikin mahdollisin voimin tämmöiseen henkilön löytämiseen. Kyllä se melkein toi juna on se todennäköisin, minne se on poistunut. Kyllä. He gotta be still in there. Tota järjestyksen valvojit. Mä voisin käydä kattoo, niin niillä on hyvät kamerat, niin jos ne vastaan. Oikeastaan voitais mennä käymään siellä. Tämän jälkeen, kun oltiin partioiden voimia aikamme etsitty rautatieasemalta tätä kohdehenkilöä, eikä siinä häntä heti miten löydetty, niin sen jälkeen siirrymme rautatieaseman turvavalvomoon ja sinne vartioiden avustuksella niin käymään lävitse näitä valvontakameran tallenteita. Ja I wanted to bet you he's still in there. He's still around there somewhere. Gotta be. Sieltä sitten yrittää haarukoida, jos sattuu silmiin sopiva henkilö sieltä kameroiden välityksellä. Näkyis hienossa kameroissa semmonen, niin olisi loistava. Todennäköistähän se on jo poistunut, mutta jos jää tähän illan ajaksi, niin hyvä se on teidänkin tietää. Hyvä, okay. Me jatketaan. Kiitoksia. Moikka. Aikamme panostettiin tähän etsintään paikan päällä ja kun se ei tuottanut tulosta, niin sen jälkeen siirryttiin tämmöisen oman toimen ohella tarkkailun. Eli aktiivinen tehtävä lopetettiin ja kukin partio, kellä tiedot ja tuntomerkit oli olemassa, niin jatkoi sitten oman toimen ohella näitä etsintöjä. Ja siinä aamuja tunneilla sitten ihan satunnainen tämmöinen häirikkötehtävä tuli partio, kun meni kohteeseen, niin hyvin äkkiä havaittiinkin, että tämä henkilö, joka oli aikaisemmin rautatieasemalla puukkojen kanssa heilunut. Ja so my guy pretty much moving around, so he did leave. He left and I hear doing the same stuff somewhere else. Poliisin haltuun. Satanen suorittelee tämän kohta infolla pois.
Itäkeskuksen putkat avattu. Aloitetaan nyt alusta. Eli ilmoittaja oven takana on ollut hänen naapuri. Ilmoittaja on hetkeä aikaisemmin nähnyt tämän naapurin jonkun kaverin kanssa siinä rappukäytävässä. Ja jommalla kummalla miehistä oli silloin ollut kirves kädessä. Oh, this is another case. Oh, what a way to start the night. What a way to start the night shift on that other one. Finding a guy waving knives at the tram station. No, tässä on väkivallasta 72 tässä Mäkelän kadulla, niin me voidaan käydä ensin katsomassa. Joo, eli me oltiin tulossa tällaista perusvainajatehtävältä ja hätäkeskus pyysi partiota tuohon Vallilaan, kun siellä oli naapurimies vähän suuttunut ja kirveellä oli menossa naapurin asuntoon. Siellä oli niin kuin ovi jo aika reippaasti rikki siinä vaiheessa, kun tämä soitto tuli ja kauhean jytke kuului hätäkeskukseen. Sinne oli tietysti suhteellisen kiire, niin me sitten ilmoittauduttiin ja mentiin sinne niin kuin ensimmäisen partion periaatteella, että koetetaan nyt päästä edes jotain tekemään sinne. No 172 on tässä edessä. Eikö se on tossa, missä toi taksi? Morris, odotatko kyytiä? Kyllä, odotan joo. Probably waiting on the guy with the axe. No tässä joku ei ollut kirveen kanssa just tässä rapussa, että silleen kannattaa varoa, että katsot ketä sieltä tulee. Joo, mä vähän veikkaan, että me mennään tänne rappuun nimittäin tossa kohta. Yeah, you're gonna have to lock them doors. Onko sulla avain? Joo. Tuut sä avaat portaan. Pikkasen varovasti me, täällä on ollut mies kirveen kanssa nyt. I wonder if he was cutting, trying to beat down the door with the axe. Oh, I hear him. He's still up there. Mukaan tuli sitten järjestyspoliisin partioita, jotka tuli hetkeen meidän jälkeen sinne paikalle. Itse meni ensin sinne porraskäytävään ja sitten partiokaveri jäi sinne pitämään tätä. Shoes, y'all told me that the police in Finland don't have guns. They look like they got guns on their hips. Kaveri. He look like he got a gun on his hip. Pitämään tätä ovea auki, jotta se tiedät, maybe in certain places. Miehet pääsee sinne mukaan portaaseen ja sitten siellä portaassa löytyi tämmönen asunto, jonka ovi oli rikottu. Dang. Aika pieniksi säleiksi ja siinä kun tätä asianomistaja, kenen ovi oli rikottu, puhutettiin sinne asiaa ja selviteltiin, niin naapurimies pomppasikin ulos sieltä asunnosta. Oh, snap. Mukana oli taas tää astala, millä hän todennäköisesti oli rikkonut sen ovensa. Hei, pysy siinä. Liikku maahan! Maahan siihen, perkele! Kädet näkyville. Oh yeah, they're going to take him down. They're going to beat him up. Viesti ei mennyt ihan herralle perille. Siinä sitten jouduttiin aika tiukkaan käskyttämään, jotta hän ymmärsi pudottaa sen. Pysy siinä! Onko sulla mitään teräviä taskussa? Pysy siinä. I wonder why the man was beating out the door with the axe. No se mies kävi vähän kuumana, se oli tulossa päälle. Se olisi halunnut kai painia vähän siihen. Joo, tähän aikaan, josta oikein jaksa tätä painiharrastusta. Olitteko te huoneistossa? The way he was sounding, he wanted to. Tainnutti me olla sielläkin. Tilattiin oven avaus. No joo, se ei varmaan tarvitse vielä avata. Ei tarvi, kun ei ovea mitään avata, se meni kirveellä auki. Herrat vähän lämpeni siellä, toinen avasi kirveellä. I can't believe he open the door with the axe. Voit oikeastaan käydä varmaan kattoa, kyllä ne vahingot. Hei, onks sulla rauta? Mä ajattelin, että sinne mun raudat, niin lytskotaan ne. Tuu sen verran ulos, vaihdetaan raudat. They're changing the code. Jöötin, jöötin. Kiva ottaa friendi, kun mä luulen, että se on delan. Tästä oveaukaisusta tulee sulle lasku. No, tulkoon mulle siitä oveaukaisusta sitten lasku, mutta en mä sitä koko paskaa maksa. Kyllä sanon sitten kaikki, mitä se on rikkonut. En mä rikkonut mitään. He must be drunk. Suht pienenä silppuna siellä.
Herralla palaa vähän hiilet tuohon naapuriin, niin tykkäs, että pannaan ovi säleeksi. Wow, dang. Lastalalla, mikä siinä oli, niin sillä se pilkko sitä ovea sitten oikein huolella. What in the world is this? Lastalalla. They look like half baseball bat, half something else. Sillä se pilkko sitä ovea sitten oikein huolella. Sä teet kämpän ovesta silppua, niin se ei oikein. Siis mitä ei? Tuli, mä kysyn. Soitan huoltoa mieleen. Mä oon sit odottanut sit sitä. Kun sä käytät tätä Abloa, niin ensimmäistä mallia tätä. En mä oo sitä käyttänyt. Tää ja tää. En minä oo sitä käyttänyt. Nykyään meillä on vähän... Pelkkele! ...snarimat avain. Näitä ei varmaan tarvita. Homma oli meidän osalta sitten ohi, että sitten vaan kohti uusia seikkailuja. Ja kahvikuppia. Tästä mä ihan yksisesti unohdin nää kuvat. Yeah, he was gonna try to wrestle it down. Okay. Yeah, I feel like in the States, our cop show, I don't know, sometimes I'd be like, it's staged in some certain parts of it, you know, just to bring some comedy in it and all this stuff, because some of the stops be ridiculous. But we do have some real cop shows too. It's since it was called Cops Finland, that's why I was relating it to like cops. But we have, like, First 48 and all, like, it's more of a serious matter, you know. So, we have those type of shows here. But appreciate the recommendation, Lida. If you see this, appreciate the recommendation. Looked like a good show, you know. They handled the situation very well. Like you said, even though he had reinforcement and stuff like that, you know, it didn't result in nobody dying or having to shoot somebody. I did see guns on their hips. Maybe it was something else. I don't know. I look fast. Like I said, this was like 8 years ago. Could have been even before then. So, but y'all let me know in the comments. That's all I have. Y'all hit that subscribe button. Y'all be blessed. Be the best and be you. I'm out.